86. 86. Kysymyksiä. Menneisyysmuoto 2. Kysymyksiä. Menneisyysmuoto 2. Mitä solmiota sinä olet pitänyt ylläsi? Mitä solmiota sinä olet pitänyt ylläsi? Minkä auton sinä olet ostanut? Minkä auton sinä olet ostanut? Minkä lehden sinä olet tilannut? Minkä lehden sinä olet tilannut? Kenet te olette nähneet? Kenet te olette nähneet? Kenet te olette tavanneet? Kenet te olette tavanneet? Kenet te olette tunnistaneet? Kenet te olette tunnistaneet? Milloin te olette nousseet ylös? Milloin te olette nousseet ylös? Milloin te olette aloittaneet? Milloin te olette aloittaneet? Milloin te olette lopettaneet? Milloin te olette lopettaneet? Miksi te olette heränneet? Miksi te olette heränneet? Miksi te olette ryhtyneet opettajaksi? Miksi te olette ryhtyneet opettajaksi? Miksi te otitte taksin? Miksi te otitte taksin? Mistä te olette tulleet? Mistä te olette tulleet? Minne te olette menneet? Minne te olette menneet? Missä te olette olleet? Missä te olette olleet? Ketä sinä olet auttanut? Ketä sinä olet auttanut? Kenelle sinä olet kirjoittanut? Kenelle sinä olet kirjoittanut? Kenelle sinä olet vastannut? Kenelle sinä olet vastannut?